uusi oppilas, Julia. Voit istua vaikka tuohon Alisan viereen. Moi. Hei, meinaatteko te nyt oikeasti tulla sille välkälle vai ette? Kyllä vois. Ootsä kunnossa? Mä menen käymään vessassa. Okei. Kiva. Mistä sä oot hommannut ton paidan? Roskiksesta vai? Haloo? Onks ketään kotona? Onks se vähän idiootti? Ethän sä osais puhua. Alisa, onks kaikki hyvin? Hei Alisa, joku laittaa sun repun tonne siivouskameraan. Mitä sä siellä teet? Tuu tänne. Hei Alisa, mä olen mun kavereita. Joo. Okei. Okay. Häh? Et sä voi olla ton kaveri. Niin. Häh? Just. Mitä me tehdään? Niin mulla on se kunnos. No en. Mua harmittaa minkälainen mä oon ollut Alisalle. Et saisiks mä uuden mahiksen? Joo.